Spede bongas sun yhden sinkkulevytyksen B-puolen ja siitä innostuneena pyysi sua Uno Turhapuro-leffaan mukaan, että minkälaiset kauaskantoiset vaikutukset tällä leffa, lyhyellä leffapätkällä on sun mielestä uraan ollut? No sehän oli aika yllättävä paukku ja se oli semmoinen, että niin kuin levyyhtiöhän teki siitä suuren mokan, että sitä kyseistä laulua Kesä ja yö ei julkaistu missään albumilla. Ja se oli vain sinkun B-puoli, niin kuin sanot, ja Spede Nero löysi sen, kuuli sen radion kautta ja valitsi kyseisen laulun tähän Uno Armeijan leivissä -leffaan ja kabinettikohtaus. Ja kyllähän se oli niin kuin, se ei sillä hetkellä silloin ollut, koska silloin tehtiin Spede-leffoja ja se oli yksi esiintyminen muiden joukossa. Mutta jälkeenpäin sitten ihan siellä, kun lopetettiin Uunojen tekeminen ja muuta, niin sehän nousi niin kuin aivan arvoon arvaamattomaan. Ja nuorison keskuudessa pojat meni armeijaan ja siellä niillä oli ensikontakti Eidiin. Ja sitten tulivat pois armeijasta, niin ohi on laulettiin, mutta heti perään on kesä ja yö. Ja minustahan tuli niin kuin näiden nuoren silmistä ihan semmoinen legenda, että elävä legenda, että on esiintynyt Uuno-elokuvassa. Ja se biisi lähti elämään omaa elämäänsä ja sehän on niin kuin äärettömän suosittu keikoilla. Ja joo, mä kattelin Spotifysta, niin se on ihan niitä sun kärkipään latauksia siellä. Kyllä, että se on niin kuin, ja se on nimenomaan tämän leffan ansiota, että näin se on, että niin. sieltä se löytyi niin kuin ihmisille.